Sateinen ja hieman tuulinen Mustanlahden satama Tampereella 7. syyskuuta arvon vuonna 2004. Tämä Mustanlahden satama Tampereen sydämessä oli vuosikymmeniä täkäläisen laivaliikenteen keskeinen solmukohta. Roomut ja halkolootjat toivat tänne puutavaraa tähän satamaan. Täällä on rakennettu paljon laivoja jo 1800-luvulta lukien. Niin, ja tämä toimi todellakin höyrylaivojen kulta-aikana liikenteellisenä solmukohtana. Mikäli kykenisin tästä materialisoitumaan eräänlaisella aikakoneella täsmälleen 75 vuoden taakse iltapäivän tunteihin lauantai-iltapäivään 7. syyskuuta 1929, tässä satamassa kuhisisi suorastaan väkeä. Olisi koululaisia, pieniä koululaisryhmiä, jotka pyrkivät erääseen Näsijärven höyrylaivoista. Olisi maalaisia, jotka olivat tulleet kyseiseksi päiväksi myymään tuotteitaan tänne Mustanlahden satamaan. Olisi myös kaupunkilaisia, jotka olisivat lähdössä niin sanotusti ylävesille kesämökeilleen. Tuo päivä syyskuun 7.1929 on se surullisen kuuluisa päivä, jolloin 148 matkustajaa pyrki Näsijärven voimakkaimpaan höyrylaivaan, höyrylaiva Kuruun. Mukaan oli myöskin 12 miehistön jäsentä. Tuo päivä osoittautui kohtalokkaaksi. Jo aamusta oli käynyt voimakas myrsky Näsijärvellä ja Näsinselällä tuuli puhalsi jopa 11-12 Bofortin voimakkuudella. Matkaan kuitenkin lähdettiin. Pienemmät laivat eivät uskaltautuneet tuona myrskyisenä iltapäivänä Näsijärvelle kohti Kurua tai kohti Virtoja. Ylöjärvi-laiva uskaltautui matkaan ja hieman myöhemmin myös höyrylaiva Kuru. Tarkkaan ottaen 15.15 uskaltautui tihkusateessa ja kovassa myrskyssä tuulessa hieman hämärässä iltapäivän hengessä liikkeelle. Höyrylaiva Kuru lähti siis matkaan Tampereen Mustanlahden satamasta toiveikkaana. Laiva oli voimakas, Näsijärven kukkein ja uhkein höyrylaiva. Ajateltiin, että Kuru ei voi olla lähtemättä, koska laiva oli todellakin rakennettu Näsijärven uljaimmaksi kulkupeliksi. Epäonnisen laivan matka päättyi vain muutama minuutti satamasta lähdön jälkeen aivan tähän Tampereen kaupungin edustalle. Takanani aukeaa Näsijärvi, Näsinselkä. Pienen matkan päässä tästä rannasta sijaitsee Siilinkarin majakka ja itse Siilinkari. Sen kupeella höyrylaiva Kurua vastaan löi 3 aikalaiskuvauksen mukaan hyökyaaltoa hirmumyrskyssä. Nuo 3 aaltoa riittivät upottamaan höyrylaiva Kurun. Laivan, joka oli rakennettu vuotta ennen onnettomuutta, korotettu 1 kerroksella. Näin laivasta oli tullut, kuten kerrottiin, tarkoitettua kiikkerempi laiva. Toisaalta laivasta puuttuivat tulvaluukut kokonaan. Ankarat vesimassat, jopa 15 tonnin painoiset vesimassat, hyökyivät kannelle. Vesi ei päässyt pois, vesi tunkeutui laivan sisätiloihin ja se oli menoa. Laiva kaatui kyljelleen ja upposi muutamassa minuutissa. Pohjoismaiden ja Suomen tuhoisimmasta sisävesien laivaturmasta muistuttaa yhä täällä Tampereella Näsikalliolla kohoava muistomerkki. Se on paljastettu Kurun haaksirikon 11. vuosipäivänä 7. syyskuuta 1940. Tämä pronssipatsas, jonka jalusta on Kurun mustaa graniittia, tämän patsaan ja muistomerkin on veistänyt kuvaveistäjä Yrjö Liipola. Kurun haaksirikon muistomerkistä järjestettiin 2 erillistä kutsukilpailua ja molemmat kilpailut voitti juuri kuvaveistäjä Yrjö Liipola. Tähän patsaan monumentin jalustaan on kirjoitettu
hyvin ytimekkäästi ja lyhyesti dokumentinomaisesti faktatieto siitä, että vuonna 1929 syyskuun 7. päivänä raivonneessa pohjoismyrskyssä höyrylaiva Kuru kaatui Näsijärvellä lähellä Siilinkaria ja 138 ihmistä sai aalloissa surmansa. Tämän tekstin yläpuolella on kuvattuna reliefin omaisesti Kurun vaipuminen Näsijärven aaltoihin. Itse pronssipatsas kuvaa hyvin dramaattisella tavalla äitiä. Toinen lapsista on kietoutuneena äidin helmoihin. Äiti tuskainen ilme kasvoillaan, katse kohotettuna hieman yläviistoon, käsi tukkaa haroin. Hän kannattelee toista pienokaistaan, suojelee tällä tavalla lapsiaan. Tämä Liipolan dokumenttimainen reliefi, monumentti, tämä on hyvin symbolinen. Tässä työssä äiti on kääntänyt kasvonsa ja kääntänyt selkänsä julmalle Näsijärvelle ja hakee ikään kuin kaupungista turvaa.